niin, hyvää perjantai-iltaa kaikille ja tervetuloa Elämä voi muuttua -iltaa. Ja tuossa jo sanoinkin, että tämä on tervetulleita kaikkien, tänne live on tervetulleita kaikkia, kaiken ikäiset, että Jeesus muuttaa kaikkien elämän katsomatta ikään, väriin tai missä kohtaa elämässä ollaan, ollaanko menestyneitä vai ei menestyneitä, niin Jeesus voi muuttaa sunkin elämän. Ja tätä me halutaan täällä tänään kertoa ja puhua, ja täällä me lauletaan lauluja ja rukoillaan, ja teidän tulee meille todistamaan ja tuomaan Jumalan sanaa, mutta lähdetään ihan ensin laululla liikenteeseen. Jeesus puuttui elämääni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt sisälläni riemu on. Sillä Jeesus astui elämääni, häntä jättäisi en. Muistan, kuinka ennen tahdoin olla vapaa riippumaton. Mä kuljin hymyilevin kasvoin, elin kuin huoleton. Ja moni ehkä luulikin, että mielen rauhan omistin. Mutta vasta nyt, kun Jeesus saapui, elämällä tarkoitus on. Jeesus puuttui elämääni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt sisälläni riemu on. Sillä Jeesus astui elämääni, häntä jättäisi en. Etkö ole kyllästynyt elämäsi teatteriin? Sä vaikka naurat seurassa nyt, yksin itket sä niin. Jos kokeilisit Jeesusta jo tänään eikä huomenna, tiedän, että silloin yhdyt meihin pysyvästi onnellisiin. Jeesus puuttui elämääni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt sisälläni riemu on. Sillä Jeesus astui elämääni, häntä jättäisi en. Jeesus, Herra, että me saadaan, Herra, tämä pieni hetki, Herra, pysähtyä, Jumala, ja tulla, Herra, sun kasvoisi eteen, Jumala. Kiitos siitä, Herra, että kohtaat, Herra, meitä täällä, Herra, läsnä olevia, kohtaat, Herra, siellä netin ääressä olevia, Jumala. Herra, vastaa ihmisten kysymyksiin, vastaa heidän ongelmiin, Jumala. Anna ihmiselle rohkeus, Herra, tulla sinun eteesi, Jumala. Antaa koko elämänsä, Herra, sinun käsiisi, Jumala. Kiitos siitä, että siunaat, Herra, tämän pienen hetken, Herra, mitä me tässä ollaan. Kiitos, Jeesus. Kiitos Jeesukselle. Otan tähän yhden laulun ja tuon lyhyesti ajatuksia, mitä tänä aamulla, kun ajelin autolla, niin nousi sydämelle. Ennen sitä tulee tämä laulu.
valinnan vaikeus, kun on niin monta hyvää laulua. Mutta se on tämä näin, mikä täältä tulee. Kaukana vierailla mailla on sydämesi tyhjä, lohduton. Sä kerran luotit itseesi tunteisiin niin huumaaviin. Pois luota isän kodin rakkauden. Sä lähdit maiseen onneen mieltyen, se sinut täysin sokaisi ja valheeseitti upposeen. Ei syntynyt koskaan korvikkeisiin. Aikain Jumalaa ja paljon, paljon parempaa. Niin karvaita on lähteä, joista juot. Ne syvät haavat elämääsi tuo. Vain Jeesus kaikki voimalla voi sinut muuttaa ja parantaa. Vierailla mailla on sisin rikki ja niin lohduton. Ei sulla tosi ystävää ole yhden yhtäkään. Pois vieri nyt on monta vuottaneen. Sä seisot yksinäsi kyyneliin, ei laulut mailla virailla, koskaan soineen rakkautta. Ei sisin tyydy koskaan korvikkeisiin, ei hetken huumaan onneen maallisiin. Sydämesi janoaa, ikiaikain Jumalaa ja paljon, paljon parempaa. Niin karvaita on lähteä, joista juot, ne syvät haavat elämääsi tuo. Vain Jeesus kaikki voimallaan voi sinut muuttaa. Parantaa. Näin se on, ja tuo laulu tuli heti mun mieleen, kun mä olin kotona, ja silloin aamulla, kun mä ajelin pitkän matkaa, heitin lenkkiä ja siinä rukoilin ja mietin tätä iltaa, niin Jumala laski sydämelle täältä psalmeen kirjaista sen luvusta 39 jakeesta 5 eteenpäin ajatuksen. Herra, ilmoita minulle, milloin loppuni tulee, mikä on päivieni määrä, että ymmärtäisin, kuinka katoavainen olen. Katso, muutaman kämmenen leveyden verran sinä annoit minulle päiviä, ja elinaikani on edessäni, kun ei mitään. Vain turhuutta ovat kaikki ihmiset. Kuinka lujia seisokootkin. Vain varjokuvana ihminen vaeltaa, aivan turhaan hän metelöi. Hän kokoaa rikkauksia, eikä tiedä, kuka ne korjaa. Ja nyt minä odotan, Herra, sinuun minä panen toivoni. Ja
Ja tämä pysäytti mut siitä, että ihmiselämän katoavaisuudesta, että kuinka me monesti rakennetaan meidän elämä ja me vakuutetaan kaikki mahdollinen, mitä me voidaan vakuuttaa. Meillä on henkivakuutukset, on autovakuutukset, kotivakuutukset, mutta me unohdetaan kaikkein tärkein, mikä on todellisesti merkitystä. Me unohdetaan vakuuttaa meidän sielumme ja silloin, kun me ollaan elon viimeisinä päivinä, viimeiset hetket, millään muulla ei ole väliä kuin sillä, että mitä sä oot päättänyt Jeesuksen kohdalla. Ootko sä ottanut Jeesuksen omaan elämääsi Herraksi ja sitä kautta saanut syntis anteeksi, tehnyt parannuksen synneistä. Ja ellet sä oo, niin silloin on kova kohtalo ihmisellä. Raamattu kertoo siitä paikasta, mihinkä ihminen joutuu ilman Jeesusta. Se on kadotus, se on helvetti, se on ikuinen ero Jumalasta. Ja nämä on kovia asioita, mutta nämä on raamatullisia totuuksia. Ja jotenkin mä sen koen, että parempi sanoa suoraan ennen kuin katua sitä, että ei sanonut. Ja sekin on Jumalan rakkautta. Ja kun me katsotaan ristin työtä, niin siinä niin kuin se tiivistyy Jumalan rakkaus. Jumala uhras ainoan poikansa, että sinä ja minä saisimme elää hänessä iankaikkisesti taivaassa ja saataisiin syntimme anteeksi. Monet meistä, kellään velkaa, niin tietää sen, että kuinka nopeasti me haluttaisiin velasta irti. Ja meillä jokaisella on syntivelka maksettavana, ja me ei sitä pystytä maksaa, mutta Jeesus maksoi sen ristillä. Ja nyt kun me ollaan näin ja mietitään, että no kuinka me saadaan se, niin täällä apostelien teoissa löytyy vastaus siihen, kun opetuslapsista Pietari nousi ylös ja julisti evankeliumin ja siellä ihmiset sanoo näin, tämän kuullessaan he saivat piston sydämeen ja he sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Pietari vastasi, kääntykää ja ottakoon kukin teistä katseen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien ja antiiksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen. Tämä on vieläkin tänä päivänä voimassa, että me saadaan syntimme anteeksi ja vielä on armon aika niin kuin tänä päivänä, kun Raamattu sanoo, että nyt on pelastuksen päivä, että älä siirrä, jos Jumala on kutsunut sua. Älä siirrä sitä eteenpäin, vaan tartu pelastukseen. Ja me lauletaan vielä Tanian kanssa 2 laulua, sen jälkeen tulee Teija todistamaan ja tuomaan lisää sanaa. Sinun tähtesi jätin loiston taivaan, sinun tähtesi kruunun luovutin, sinun tähtesi Golgatalle kuljin, sinun tähtesi oi rakkahin. Sä miksi epäilet ja kiellät rakkauttani? Sä miksi kysyt vielä, rakastatko mua? Ei rakkauteni määrä riipu teoistasi, eikä rakkauteni kuole milloinkaan. Sinun tähtesi kuolemaan mä astuin,
sinun tähtesi veren vuodatin. Sinun tähtesi haudan salvat mursi. Sinun tähtesi, oi rakkahin. Sä miksi epäilet ja kiellät rakkauttani? Sä miksi kysyt vielä, rakastatko mua? Ei rakkauteni määrä riipu teoistasi. Eikä rakkauteni kuole milloinkaan. Sä miksi sanot, etten kuule pyyntöjäsi? Sä miksi pelkäät, etten vierelläsi ois? Sä olet kallein aarre, minun rakkaimpani. En sun viereltäsi poistu milloinkaan. Kiitos Jeesus Herra, että mä saan Herra vielä tuoda teidän Herra sinun eteesi Jumala. Kiitos siitä Herra, että sä Herra lasket teidän sydämelle sen Herra mitä sä haluat ja puhut Herra teidän oikein rohkeudella Jumala rakas. Kiitos Isä rakas Herra, että sinä lasket Herra sun pyhyytesi Jumala teidän ylle Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Mä otan tähän vielä yhden laulun ja jotenkin koen, että tämä laulu on jonkun ihmisen niitä syvimpiä tuntoja, että ehkä joskus sä oot ollut uskossa. Ehkä joskus sä oot elänyt Jeesukselle täysiä, mutta elämän myrskyt on saanut sun siipes rikki. Ja Jumala kutsuu sua luoksensa ja pyytää palaamaan.
Jumalan armoa ja rauhaa ja hyvää iltaa kaikille täällä oleville ja myös sinne netin ääreen. Haluaisin tässä ihan lyhyesti kertoa siitä, mitä Jeesus on mun elämässä tehnyt. Ja sanotaanko näin, että se ei ole mikään itsestäänselvyys, että saa olla uskossa ja saa vaeltaa Herran seurassa. Kun mä mietin mun elämääni ennen mun uskoon tuloa, niin mä en voi muuta sanoa. Muuta kuin olla valtavan kiitollinen Jumalalle siitä, että hän on tullut mun elämään. Hän on tullut mun herrakseni. Hän on tullut mun jumalakseni. Mä oon tullut uskoon joskus 14-15-vuotiaana tai 15-vuotiaana, mutta ennen sitä mä elin tilanteissa, että mä en oikeastaan halunnut jatkaa mun elämää enää. Se synti elämä, mitä mä vietin, se oli saanut mut niin valtaansa, että mä en nähnyt ulospääsyä mun elämässäni. Mä käytin jonkin verran alkoholia ja yritin leikkiä semmoista kovaa tyttöä, mitä mä en todellisuudessa ollut. Mutta mä verin sellaista roolia. Ja se kaikki elämä, mitä mä elin, niin se aiheutti mulle vaan mahdottoman pahaa mieltä, pahaa oloa. Ja semmoinen tyhjyys mun sisimmässä oli todella raastava. Ja mä kuitenkin koko ajan tiesi, että Jumala on olemassa. Ja eränä päivänä mun täytyy tehdä myös tiliä tälle Jumalalle. Mutta noissa hetkissä, kun koin, että Herra vetäisi mua parannukseen, Jumala vetää mua parannukseen, niin mä selkeästi sanoin Jumalalle, että ei, mä en ole siihen vielä valmis, että mä haluan kokea vielä lisää. Ja sen jälkeen mun elämä lähtikin alaspäin. Ja lopulta mä olin siinä pisteessä, että mä mietin, että mikä järki tässä kaikessa edes on. Mä olin lapsena kokenut ihan konkreettisen rukousvastauksen. Jumala oli puhunut mulle. Meillä oli semmoinen kissa ja se kissa oli kadonnut. Ja mä sitten tietenkin olin tosi huolissani sitä kissasta ja rukoilin paljon. Ja erään kerran sitten olin paljon rukoillut sen kissan puolesta, niin kuin lapsen uskon lailla 10-vuotias rukoilee. Ja eräänä aamuna mä herään, mä en ollut nähnyt mitään unta tai kuullut mitään ääntä. Mutta Jumala oli puhunut mun sydämelle, että sillä kissalla ei ole mitään hätää, että se on jossakin vaan, että se ei pääse itse pois. Ja tuossa ton jälkeen mä en enää murehtinut sitä asiaa. Mä tiesin, että kaikki tulee järjestymään. Ja en muista, oliko samana iltana vai seuraavana naapurin mies soittaa ja sanoo, että hän on löytänyt se tälle mustan kissan täältä rannasta Piisamin raudoista. Ja se oli se meidän kissa. Ja toi tilanne mun lapsuudesta oli sellainen asia, joka vakuutti mut siitä, että Jumala on olemassa. Ja vaikka mä elin täysin Raamatun vastaisesti ja mä tein asioita, jotka Raamattu selkeästi osoittaa, että ne on syntiä. Ja Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema. Niin mä en siltikään, sitäkään huolimatta, mulla ei ollut voimaa irrottautua siitä syntielämästä. Kunnes sitten mä luin sellaista yhtä hengellistä kirjaa. Ja siinä kirjassa se päähenkilötyttö tuli uskoon ja hänen elämänsä muuttui. Ja mä ajattelin, että mä haluan tota samaa muutosta, mitä toi tyttö oli kokenut. Mä tartten tota kanssa elämääni. Ja siinä mä päätin omassa sydämessäni, että mä annan Jumalalle mahdollisuuden. Että jos Jumala voi auttaa, niin hyvä.
Mutta jos Jumala ei voi mua auttaa, niin mä päätän mun elämäni. Ja mä rukoilin, että Jeesus, tuu mun elämäni Herraksi ja anna mun synnit anteeksi. Ja siinä hetkessä mä en kokenut mun tunnemaailmassa mitään erityistä. Mutta pikkuhiljaa, kun päivät meni eteenpäin ja viikot meni eteenpäin, niin jotakin mun sisäisessä maailmassa oli muuttunut. Mä en enää halunnut lähteä sinne ryyppäämään, minne kaverit meni. Mä en enää halunnut lähteä niihin juttuihin mukaan, mitkä mä tiesin vääräksi, mitkä mä tiesin asioiksi, mitkä erottaa ihmisen Jumalasta. Jotakin mun sisimmässä oli tapahtunut. Jeesus oli tullut mun elämäni Herraksi. Mä olin saanut uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja tuosta tilanteesta on aikaa no 23 vuotta. Ja edelleen tämä Jeesus on mun elämäni Herra. Ja hän on edelleen mun vapahtaja. Hän on edelleen se, joka vie mua eteenpäin, johdattaa mua. Ja mä oon äärettömän kiitollinen, että tämä Jeesus silloin puuttui mun elämään ja tuli mun johdattamaan mua, tuli mun Herrakseni. Me ei tiedetä meidän elämästä, ei sitä, kuinka paljon meillä on elämää jäljellä. Moni voi ajatella, että mä olen nuori, mä olen terve, ei mulla ole tässä mitään hätää. Luotetaan omaan nuoruuteen tai tällaisiin asioihin. Mun oma isäni kuoli 54-vuotiaana. Hän ei ollut kovin vanha silloin. Mun oma siskoni kuoli 37-vuotiaana. Hän oli vielä nuorempi. Elämä voi päättyä todella äkisti, yllättäen. Me ei voida ajatella, että sitten joskus vanhana, kun mä oon 80, että sitten vasta käsitellään näitä Jumalan asioita. Että sitten vasta mulla on aikaa. Me ei tiedetä huomisesta eikä siitä, mitä elämä tulee menemään. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että jo tässä hetkessä, tänään, voidaan antaa elämä Kristukselle. Tehdä parannusta meidän syntitottumuksista ja luovuttaa koko elämä Herralle. Raamattu sanoo Johanneksen evankeliumissa, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskoivat hänen nimeensä. Kysymys ei ole siitä, mitä me ollaan tai onko meillä voimaa pysyä tällä tiellä. Vai Jumala on luvannut antaa voiman tulla Jumalan lapseksi, kun otetaan vaan Jeesus vastaan. Jumala tekee sen työn meidän elämässä. Hän Pyhä Henkes kautta uudesti synnyttää meidät. Hän on luvannut näin toimia. Jeesukselle ei kannata kääntää selkää, ei kannata lähteä poispäin. Hän on voimallinen tekemään ihmeitä ja työstämään meitä. Hänellä on aikaa siihen. Ja jos sä oot ollut uskossa, ja jotakin sellaisia asioita on tullut sun elämää, jotka Raamattu selkeästi osoittaa, että ne on syntiä. Ja sä itsekin tiedät sen sisimmässä, että joskus nämä asiat oli selkeitä ja sä tiesit, että nämä ei ole hyviä asioita. Nämä ei ole asioita, jotka tuottaa Jumalalle kunniaa. Niin jos Pyhä Henki nostaa tänä iltana sun sydämelle sellaisia asioita, joissa sun tulisi tehdä parannus, niin älä siirrä parannuksen tekoa. Älä ala hellittelee niitä asioita. Älä ala silittelee sitä syntitottumuksia, vaan sanoudu niistä irti. Älä salli sitä syntiä sun sydämeesi. Älä anna sen pesiytyä sinne, vaan sanoudu sitä irti. Jumala suhtautuu syntiin äärettömän vakavasti. Jumalalle synti ei ole mikään viihdeasia. Se ei ole mikään sketsi. Se ei ole mitään huumoria. Tänä päivänä monet katsoo telkkaria tiettyyn aikaan tai jotakin Netflix-sarjoja. Ja ihmiset viihdyttää itseänsä niillä asioilla, joiden puolesta Jeesus meni ristille ja kuoli. Niiden syntien puolesta Jeesus kärsi ristin kuolema. Ja monet katsoo niitä telkkarista ja viihdyttää itseänsä niillä. Jumala suhtautuu syntiin äärettömän vakavasti. Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä siellä sanotaan, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos me tullaan Jeesuksen luo ja me tunnustetaan ne synnit, niin Jeesus antaa ne meille anteeksi. Hän on luvannut se. Oli ne meidän syntitottumukset mitä tahansa, niin Jeesuksella on voima ja valta antaa kaikki anteeksi, mitä me hänen eteensä tuodaan. Luukkaan evankeliumissa 19. luvusta täällä kerrotaan miehestä nimeltä Sakkeus. Ja hänestä sanotaan, että hän oli publikaanien päämies. Hän oli rikas mies ja hän oli lyhyt kasvunen, hän oli lyhyen kokonen. Ja hän yrittää siellä nähdä Jeesuksen, kun Jeesus on kulkemassa tuota reittiä. Ja hän nousee sinne puun nähdäksensä Jeesuksen.
Ja kun Jeesus tulee siihen Sakkeuksen kohdalle, niin Jeesus katsahtaa sinne ylös puuhun ja sanoo Sakkeukselle, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja Sakkeus laskeutuu sieltä puusta nopeasti alas. Ja ihmiset ympärillä vähän nuhtelee ja nurisee sitä, että tuon syntisen miehen luo Jeesus menee. Tuon syntisen miehen luo. Ja sitten Sakkeus, hän sanoo Jeesukselle, katso Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille. Ja jos joltakulta olen jotakin petoksella ottanut, niin annan nelinkertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle huoneelle, koska hänkin on Abrahamin poika. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Tämä Sakkeus, hän oli publikaani, hän oli siis veronkeräjä. Ja siihen aikaan tuossa yhteisössä juutalaiset halveksi näitä publikaaneja veronkeräjiä. He ei pitänyt niitä minkään arvosena. He oli Rooman valtakunnan työntekijöitä, he oli vieraan vallan alla. Ja heillä oli sellainen tapa, että kun he keräsivät näitä veroja, niin he otti myös samalla jotakin sinne omaan taskuunsa näistä. He toimi epärehellisesti. He varasti sieltä kassasta ja laittoi omaan taskuunsa. Ja todennäköisesti Sakkeus oli juuri näin toiminut, koska hänellä oli rikkautta. Ja hän oli tätä publikaanien päämies. Hän oli toiminut tässä tehtävässä jo useiden vuosien ajan, kun hän oli tällaiseen virkaan päässyt. Ja tällaisen miehen Jeesus kohtaa. Ja miettikää tätä, että vain yksi kohtaaminen Jeesuksen kanssa Sakkeuksella, niin koko sen Sakkeuksen elämä muuttui. Tuossa hetkessä, kun Jeesus kohtaa Sakkeuksen, niin Sakkeus ymmärtää sen oman syntisyytensä. Sakkeus tajuaa sen oman alennustilansa ja ymmärtää sen, että hänen tulee tehdä parannus. Vai yksi kohtaaminen tämän ristimiehen kanssa, tämän Jeesus Nasaretilaisen kanssa, niin Sakkeus pääsee ymmärtämään, että hän ei ole kelvollinen, taivaskelpoinen tällaisena, näiden asioiden kanssa, mitä hän tekee, näiden varkauksien kanssa, tämän epärehellisyyden kanssa. Hän ei pääse taivaaseen tällaisena. Hänen tulee tehdä parannus. Kun hän kohtaa Jeesuksen rakastavan, armollisen, hänen pyhyyden, hänen oikeudenmukaisuuden, Jeesuksen rakkauden tuossa hetkessä. Vai yksi kohtaaminen Jeesuksen kanssa, niin koko tämä Sakkeuksen elämä muuttuu tuossa hetkessä. Ja tämä on, ystävät rakkaat, tämä on juuri sitä, mitä me tänä päivänä, tänä iltana, tässä ajassa me tarvitaan kipeästi. Me tarvitaan näitä kohtaamisia Jeesuksen kanssa. Me tarvitaan näitä kohtaamisia tämän ristimiehen kanssa, vaikka me oltaisiin jo uskossa. Meidän tulee kohdata tämä Jeesus yhä uudelleen ja uudelleen. Tai jos me ei edes olla vielä uskossa, niin kuinka paljon vielä enemmän me tarvitaan kohdata tämä Jeesus. Tämä mies, joka meni ristille meidän syntien tähden, joka kärsi rangaistuksen meidän tähtemme, joka vei meidän synnit ristille syyllisten tähden, täydellisesti syytön meidän syyllisten tähden. Jeesus kärsi ristillä sen tähden, kantaa meidän syntimme, jotta meillä voisi olla rauha Jumalan kanssa. Jotta meillä voisi olla iankaikkinen elämä ja me voitaisiin saada yhteys Jumalaa. Pääsiäisen ihana sanoma on tuo sanoma ristin työstä. Siitä, että Jeesus meni ristille, kuoli meidän tähtemme ristin kuoleman. Hän kärsi. Mutta hän ei ainoastaan jäänyt tuonne hautaan, vaan hän nousi ylös. Ja tänä päivänä hän elää isän tykönä. Hän elää ja hallitsee. Ja eräänä päivänä hän tulee takaisin. Minä ainakin aivan valtavasti odotan sitä päivää, kun Jeesus tulee takaisin tänne. Hän ei enää tule seimilapsena, vaan hän tulee kuninkaana. Hän tulee hallitsemaan. Hän tulee kuninkaana. Hän tulee laittaa asiat kuntoon. Jeesus kohtaa tämän syntisen miehen, tämän Sakkeuksen. Katsoo häntä rakkaudella. Hän katsoo häntä armahtaen. Ja tällä samalla katseella, tällä rakastavalla, armahtavalla katseella Jeesus haluaa katsoa myös sinua ja hän katsoo sinua. Jeesus haluaisi olla myös sinun vapahtajasi, sinun synteesi sovittaja, sinun lunastajasi.
Jeesus tahtoisi tulla todelliseksi myös sinun elämässäsi, olla sinun herrasi, johdattaa sinun elämäsi. Kuinka kauan sä aiot vielä juosta karkuun? Kuinka kauan sä aiot vielä edetä eteenpäin? Eikö jo riitä? Jumala tahtoo kohdata sinua tänä päivänä. Tahtoo antaa sinun syntisi anteeksi ja antaa sinulle iankaikkisen elämän toivon. Meillä on vain kaksi paikkaa, minne me mennään kuoleman jälkeen, kun me lähdetään tästä ajasta. On iankaikkinen taivas ja on iankaikkinen helvetti. Ja iankaikkiseen taivaaseen me mennään ainoastaan tuo Jeesuksen sovitustyön kautta. Me ei koskaan päästä sinne sen tähden, että me oltaisiin hyviä ihmisiä. Että me kuulutaan kirkkoon, mertoin kenties lapsena kastettu. Me ollaan kunnollisia kansalaisia. Ei. Vaan ainoastaan sen tähden, mitä Jeesus teki ristillä, kun hän kuoli meidän syntiemme edestä. Ainoastaan tuon työn tähden, vastaan ottamalla tuo sovitustyö, me voidaan päästä taivaaseen. Se on ainoa tie. Älä siirrä parannuksen tekoa enää huomiseen. Toimi niin kuin Sakkeus ja käänny Jeesuksen puoleen jo tänä iltana, tänä päivänä. Ja anna elämäsi Kristukselle. Jeesuksen veri on voimallinen puhdistamaan kaikki meidän syntimme. Jeesuksen veri on voimallinen katkaisemaan kaikki meidän kahleemme, mitä meillä elämässä on. Kaikki ne asiat, jotka sitoo meitä tänä päivänä, meidän ajatusmaailmaa, meidän tekoja. Kaikkea sitä. Jeesuksen veressä on voima antaa syntejä anteeksi tänäkin päivänä. Tuo veri on yhtä voimallinen tänään, kun se oli 2000 vuotta sitten. Tuossa veressä on voima. Pyydän, että mietit omaa elämääsi. Minne sinä olet matkalla? Kun täältä ajasta lähdet. Mikä on sinun päämääräsi? Minne sinä olet matkalla? Älä siirrä ratkaisua. Älä ajattele, että sitten joskus. Jeesus on voimallinen vapauttamaan kaikesta, mikä tänä päivänä sitoo. Tuossa veressä on voima. Tuo risti on edelleenkin voimallinen. Aamen. Käydään tähän loppuun vielä rukoukseen. Kiitos Jeesus kallis siitä, mitä olet ristillä tehnyt meidän puolestamme. Herra, kiitos siitä, että sinä olet mennyt ja kuollut meidän tähtemme, meidän syntien tähden. Kiitos Jeesus kallis tuosta ristin työstä. Kiitos tuosta veren voimasta, että sinä on voima antaa syntejä anteeksi, vapauttaa kahlitut. Kiitos Jeesus rakas siitä, mitä sinä olet voimallinen tekemään tänä päivänä jokaisen meidän kohdalla. Herra, kiitos siitä, että sä tunnet jokaisen ihmisen läpi kotaisi ja tiedät, mitä itse kukakin tarvitsee. Herra, mä oikein pyydän, että sun pyhä henkis puhuisi ihmisten sydämille, näyttäisi todeksi syntielämän, syntitottumukset. Kiitos Jeesus kallis siitä, että Herra, tuot ihmiset sieltä synnin orjuudesta vapauteen. Kiitos Jeesus kallis, mitä sinä olet voimallinen tekemään tänä päivänä. Herra, kiitos tästä illasta ja näistä hetkistä. Ja Herra, kiitos siitä, että nämä sanat, mitä me sun sanasta luettiin, että nuo sanat vois alkaa elämään meidän sydämessä, Herra, ja vaikuttaa meissä parannuksen tekoon. Kiitos Jumala kallis siitä, että kohtaat meistä jokaista ja viet eteenpäin. Kiitos Jeesus rakas, Herra. Tiedät myös ne rukousaiheet, Herra, mitä tuolla on esitetty. Kiitos Jeesus, että tulet ja ilmestyt noiden rukousaiheiden kohdalla, Herra. Pelasta niitä uskomattomia sukulaisia, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sä kohtaat niitä. Herra, vedät puoleesi. Kiitos Jeesus rakas siitä, että sä oot voimallinen kohtaamaan, Herra, niitä, jotka tänä päivänä kulkee kaukana, Herra, sinusta. Jeesus, pysäytä heidät. Vedä heitä puoleesi. Jeesus rakas. Herra, kiitos siitä, että sä rakastat ihmistä ja sulla on hyvät ajatukset meitä jokaista kohtaa. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kohdata sinua elävä mestari tässä hetkessä. Kiitos, että tänäkin päivänä, Herra, täytät pyhällä hengellä ja tulella meitä. Herra, kiitos siitä, että viet alkamasi hyvän työn päätökseen. Kiitos Jumala kallis sinun voimasta ja valta suuruudesta. Jeesus rakas.
Halleluja. Kiitos Jeesus. Aamen.